väliin. Ammu noita paukkupatruunoita toinen, uploadin niitä. Harjoitus on mitkä paukkupatruunat, kaikki pavaukset. Räkäpäitä, näin tankkeja. Okei, ampu sellaisen kohta saa. Mutta ei tässä oo sitä patternaista. Niin. Tuh. Sit vahingossa yks kova ampuu tonne rukin suuntaan reikäseen. Oho. Tankki, koska sulla on vissiin. Häh? Toi äijä naureskeli sulle toi tankki, toi äijä tuolla. Toi tää yhteen. Hyvin arvoitus maa. Hyvin